Torstai-aamu Stuttgartissa. Täällä vähän niinku kaupungin laidalla. Täällä on jotain toimistokorttelia, täällä oli hotelli. Mikähän tää oli? Askat tai jotain tämmöstä. Huoneen hinta aamupalan kanssa 55 €. Nyt lähdetään katsomaan, onko Mersun museo auki. Se on tuolla kaupungin toisella puolella. Semmoinen 45 minuuttia menee Googlen mukaan matkaa aikaa. Niin. Lähdetään katsomaan, että pääseekö sinne sisään. Ja miksei pääsis, niin tänään on nyt 60 päivää pääsiäisestä ja saksalaiset pitää, en muista nyt mikä se oli se juhlapäivä nyt sitten, mutta tämähän on pyhä päivä täällä tänään. Siellä pitäisi olla sunnuntai aukioloajat, mutta mennään katsomaan. Mercedes-museo. Stuttgart näyttäisi ovet olevan auki. Liikennettä ei ollut tossa tänne tullessa nyt, eli pyhä päivä. Vaikka torstai onkin, niin meni aika sujuvasti toi matkan teko. Kaksi ensimmäistä Mersua, tavallaan kaksi ensimmäistä, eli vasemmalla puolella on tämmöinen Daimler Motor Carriage, joka on tehty lähinnä hevosvetoisesta kärrystä, ja oikealla puolella sitten tämä ensimmäinen oikea Mercedesen auto, eli Mercedes Patent 1. Benz Victoria vuodelta 1893. Tässä oli jo sitten kehittyneempi ohjaussysteemi. Eli pyörät pystyi kulkemaan eri nopeudella käännettäessä ohjauspyörää, joka on kuitenkin tommonen ihan pyörän näköinen. Ja sitten on bussi vuodelta 1895. Huippunopeus 20. - 1904, 1909, 1908 on tää valkoinen ja 1905 tämä viimeinen. Mercedes 500K Special Roadster, 5-litrainen 8-sylinterinen moottori, 100 hevosta, huippunopeus 160. Aika hieno. Vuodelta 1955 Mersun urheiluautojen kuljetusauto. Tämä kuljetusauton huippunopeus on 170. Siinä on kyydissä tommonen 300 SLR. Sillä on huippunopeus ollut sitten 300 ja niin kuin näkyy, niin voittojakin on tullut. Sitten 50-luvun Mersuja. Vuodelta 52 tämä punainen. Sitten vuoden 55 Mercedes-Benz 180.
Ja vuodelta 55 300 SLR. Ja SL Coupe. Se on vuodelta 55. Ja sitten 300 SL Cabrio. Formula 1 Medical Car. Ja täällä nyt näkyy olevan niin kuin ikkunoissakin, kenen paikka on missäkin. Eli Sid Watkins on ollut siinä etupenkillä. Eli tässä on nyt sitten Paavin Papamobiile, jota Paavia kuljetettu tällä pitkin maailmaa. Sitten seuraavana siinä on 190 E2.3, joka on Nicolas Cagein aikaisemmin omistama auto. Ja Papamobiilin vieressä on sitten 500 SL. Ja rattihan tässä on oikealla. Eli tämä on nyt sitten prinsessa Dianan käytössä ollut auto. Ja sitten on tämmönen aika valtavan kokoinen Grosser Mercedes Pullman limousine. Eli tämä on ollut keisari Hirohiton käytössä ollut auto. Ja sitten toinen Pullman täällä, joka on ollut Saksan valtion käytössä. Eli tämä on panssaroitu ja tätä oli käytetty 30 vuotta kaikenlaisiin arvohenkilöiden kuljetuksiin. Mersu ML, joka on elokuvasta Lost World, eli Jurassic Parkin seuraaja. Erilaisia kilpa-autoja ja siinä on Mika Häkkisen vuoden 1998 maailmanmestaruusauto, eli se auto, millä Mika voitti ensimmäisen maailmanmestaruuden. Tässä sitten vähän uudempi vielä. – 2016 vuoden Formula 1 auto. Sitten vuoden 1955 Formula 1 auto. 8-sylinterinen moottori tuolla edessä ja käännetty aika lailla vinoon, että saadaan painopistettä alaspäin. Ja bensatankki on 55 gallonaa, eli 58 gallonaa, paljonko se litroissa onkaan, mutta aika massiivisen kokoinen bensatankki. Mersu C111 vuodelta 1969. Wankel-moottorilla varustettu auto, 2,4 litrainen moottori, 350 hevosta. Vaikka tätäkin haluttiin ostaa, niin tää kuitenkin pysyy ihan vaan tämmöisenä konseptiautona.
Mersun museo. Monenlaista nähtävää siitä, mitä Mersu on tehnyt vuosien varrella. Stuttgartissahan on sitten myös Porsche-museo. Ja sinällään niin hauska yksityiskohta on se, että sielläkin on myös Mersu esillä, eli 500e, joka on itse asiassa aika pitkälti Porschen kasaama auto. Mutta siellä käydään sitten ehkä joskus toiste. Tää oli Mersun museokierros tällä kertaa.